Terve, mä oon Antti ja mä oon aloittanut CrossFit-harrastamisen noin 1,5 vuotta sitten. No ennen kuin mä aloitin, musta tuntuu, että mä olin pitänyt liian hauskaa 20 vuotta mun elämästäni ja mä kaipasin semmoista pientä mukavaa rääkkiä elämääni. On se nyt muutenkin kiva tällä kun ikää alkanut tulee, olisi tässä kiva viettää vielä seuraavat 20 vuotta sillä että tuntuu hyvältä ja vaikea tätä enää oikeastaan lopettaa, kun tätä 1,5 vuotta on harrastanut. Täytyy kieltämättä jää aika rankasti kouppuun, että voin lämpimästi suositella kaikille ihmisille, jotka oikeasti nauttii ja käsittämättömän paljon siitä itsensä rääkkäämisestä, niin ei muuta kuin tervetuloa harrastuksen pariin. Tää ei ole missään nimessä siis mikään haukkuma, mutta tää ei ole mikään glamourisali, mihin oikeasti tullaan patsastelemaan ja ottaa somekuvia, vaan tää on enemmänkin oikeasti sellainen ihan älyttömän hyvien ihmisten, harrastajien ja intohimosten kavereiden ja ystävien sali, niin se jotenkin saa mut edelleen jatkaa täällä, eikä missään vaiheessa edes tullut mieleenkään lähteä kilpailemaan muiden salien kanssa. Täällä on hemmetin hyvä valmennus, tosi hyvät valmentajat, ihan hemmetin hyvä tiimikäinen, jos pääsee harrastamaan ja jopa tämmöiseen vanhana setänäkin täällä on kiva olla. Siitä mä oon ylpeä, että on löytänyt oikeasti sen käsittämättömän hieno liikkumisen ilon. Tää on oikeastaan ensimmäinen kerta mun elämässäni, kun mun on hyvä fiilis lähteä ja vielä parempi fiilis lähteä pois. Että siitä oikeastaan mä oon ihan käsittämättömän ylpeä, että millainen sä voit vanhallekin koiralle edelleenkin opettaa. Tää on hienoa, että pääsee itsestä oikeasti pitää hyvää huolta. Että ei kannata miettiä pätkänkään sen enempää, että lähtee oikeasti vaan rohkeasti. Mekin lähdettiin vaimon kanssa tänne 2 harrastaa ja tää oli ihan niinku hyppy tuntemattomaa ja on-rämpistä alkaen, kun se kurssi oli käyty läpi, niin molemmat oli sitä mieltä, että kyllähän tätä nyt pitää ehdottomasti jatkaa. Mäkään koskaan ei koskenutkaan tankoihin, mutta nyt tästä 1,5 vuoden aikana tää tanko on tullut erittäinkin tutuksi. Siinä ei mitään pelottavaa. Päinvastoin, että on oikeasti hienoa, että pääsee oppii uusia juttuja. Että ei muuta kuin rohkeasti tänne vaan.